Finlaysonin tehdasrakennukset sijaitsivat täällä Tampereella, mutta toiminta oli alun perin globaalia. Finlaysonin puuvillatehdas sai vuonna 1870 merkittävän tunnustuksen. Se sai luvan käyttää tuotteidensa laadun takeena keisarin kaksipäistä kotkaa. Ja tämä kyseinen kaksipäinen kotka valvoikin Finlaysonin katuvapriikilla aina vuoteen 1905 ja suurlakkoon saakka. Työvoima oli kuitenkin Finlaysonillakin suomalaista ja työntekijöitä tarvittiin niin paljon, että lehti-ilmoituksillakin työntekijöitä palkattiin. Vaikkapa vuonna 1858. Tytöt, huomatkaa, pumpulivapriikkiin Tampereella otetaan tämän syksyn kuluessa 300 tyttöä, 10, niin 24 vuoden ikäisiä. Ja ilmoittamalla itsensä konttoriin saattoi saada työpaikan eliniäksi. Jo James Finlayson oli Tampereella vakiinnuttanut lapsi- ja naistyövoiman käytön, ja patriarkaalinen ajattelu velvoitti työnantajia huolehtimaan työntekijöistään.